Te säälittelette meitä mediassa. Te pidätte meitä tyhminä. Te halveksitte meitä kilpaa keskenään. Yksin ollessanne te pelkäätte meitä. Meitä on paljon enemmän kuin teitä. Me täytämme tehtaat, toimistot, kaupat, liikennevälineet ja kivetyt kadut. Meitä on kaikkialla palvelemassa teitä. Me rakennamme teidän kotimme. Me siivoamme paskaiset nurkkan. Me hoidamme ja opetamme lapsia. Me suojelemme omaisuuttanne ja elämäänne. Me siitämme ja synnytämme työvoimaa. Te korjaatte aina muhkeimman sadan. Me istutamme puut. Te kaadatte metsän. Te päätätte. Me tottelemme. Meidät on alistettu luokkana vastoin tahtoamme teidän edun valvontaa. Teidän toimenne lisäävät meidän määrää. Teidän kuristamisohjelmanne tiivistävät rivejämme. Me opimme hitaasti omista kokemuksistamme. Me kasvatamme keskuudestamme oman lukeneistamme. Me luomme oman kulttuurimme, oman mediamme. Me rakennamme yhteisen, meitä puolustavan rintaman. Alistuminen ei ole enää meidän yksinoikeutemme. Me haluamme ottaa haltuun oman elämämme. Luokkataistelu on meidän tärkein vertaistuen muotomme. Ainoa tiemme vapauteen.